Hei ja tervetuloa Raision Kaurin alueelle ja hienon omakotitalon pihalle. Vieressäni on tosiaan kiinteistöomistaja. Saatiin tehdä tää tiilimuurattu talon kattosaneerastus viime vuonna huhtikuussa ja sit ajattelin vähän muistuttaa kiinteistöomistajaa, että jos saatais kuvata tänne asiakastyytyväisyysvideo. Se vain sopii. Yleinen fiilis oli myönteinen ja positiivinen ja ajattelin, että katsotaan mitä herra on mieltä. Ensimmäiseksi kysyisin tästä projektista yleisesti, että millainen fiilis jäi? Et tehtiin tosiaan kattosaneeraus tohon, purettiin vanhat huovat pois, purettiin vanhat villat pois, lapioitiin singelit pois ja löytiin uudet kermit tilalle ja vähän pientä puujumppaa. Jäi oikein hyvä kuva. Kaikki tapahtui niin kuin oli sovittu ja ennen kaikkea, niin vaikka siinä oli lumisaikki välillä, niin projekti pysyi aikataulussa. Joo. Pieni haaste meillä oli tosiaan viime vuoden huhtikuun lopulla, kun iski yhtäkkiä, kun nyrkki taivaassa 35 senttiä lunta, niin harvemmin me on lumikolla tarvittu huhtikuun lopussa, enää kun aurinkokin paistaa 15 astetta lämmintä, mutta tällä kertaa. Viittasitkin yleisesti tuohon projektin niin aikataulutukseen muuhun, niin meidän osalta se meni mielestämme aikataulussa, mutta sulle jäi ilmeisesti sama fiilis. Kyllä, joo, se meni aikataulussa. Siis siihen oli varauduttu, että sateitakin voi tulla. Kyllä. Pari viikkoa me tätä tosiaan tehtiin ja me ollaan toi asukkaan naapuritalokin tossa tehty, että meillä oli semmoista pientä saumahommaa siinä kanssa niin kuin kattojen välillä, niin oli hyvä operoida, kun sinnekin meillä oli tuttu asiakas, niin päästiin siitäkin eteenpäin. Joo, ja häneltä ja omalta pojalta mä sitten sain niin kuin positiivisen lausunnon. Joo. Firmasta. Mainiota, suositukset on menneet siis eteenpäin. Sitten ehkä tämmöisenä viimeisenä loppukaneettina suosittelisitko konstruktion ja seuraavaa huopakattouratkaa jollekin kuluttajille, kun asian kanssa painii? Kyllä varmasti suosittelisin ja vielä haluaisin lisätä siihen sen, että se jälkihoito, kaikki tapahtui valtavan hienosti. Siis kuormalavan alla oli vähän nurmikko pilaantunut, se kaikki istutettiin ja kylvettiin uusi ruoho. Vähän pikeä oli valunut terassille, terassilaudotus uusittiin suorastaan, että ei raaputettu vaan sitä pikeää pois. Että kaikki meni oikein loistavasti. Mahtava kuulla. Kyllä me niin pidetään myöskin meidän ehkä filosofiana sitä, että kyllä meidän täytyy hoitaa kaikki vanhat synnit alta pois ennen kuin päästään eteenpäin siinä kohtaan. Niin ollaan kiitolliset sulle ja samanlainen fiilis ja toivotetaan mukavaa alkavaa kesää. Ja kiitos sitä samaa. Näillä mennään. Joo. Kiitoksia.